Moi! Niin nyt olisi taas videopostauksen vuoro. Eli ajattelin esitellä teille nyt kaikki mun laukut. Ensinhän mun piti esitellä kaikki mun kengät, mutta en nyt sit viittinyt, koska 2 mun ihan kivaa kenkäparia on lainas kavereilla. Eli esittelen ne kaikki sit mieluummin samaa aikaa, niissä on sellaisen, ei tarvi sitten erikseen mitään kuvia laittaa myöhemmin tai sellaista. Mut joo, tosiaankin näitä laukkuja on nyt aika paljon, et koitan saada ne tähän yhteen videoon kaikki mahtuu. Et täällä on ihan hirveästi kaikenlaisia erilaisia, on kangaskassia, pikkulaukkuja ja vaikka mitä. Mut siis on tosiaankin ollut joskus ennen ihan laukkuhullu, et ostelin koko ajan ja varsinkin olin ihan hullaantunut kaikkiin kirpparilaukkuihin. Elikkä sitten kun sai halvalla, niin tulihan niitä sit ostettua. Oon kyllä ajatellut, että möisin noit vähän pois, ehkä jossain vaiheessa laukkuja ja ihan muitakin vaatteita. Et sit pian laitan varmaan kirpparille, tai sitten ajattelin, että voisihan sit miettiä, että jos myis ihan blogissakin, että olisi sit muillakin mahdollisuus katsoa, että jos tykkäis jostain, että tarvitsisi ihan Kotkavasti lähteä. Ja muutenkin olisi ihan kiva. No mut kuitenkin nyt aloitan, että kerkee edes jotain näyttää. Eli jos vaikka aloittais näistä mun vähän niinku joka päivän laukuista. Elikkä näistä yleensä käytän koulussa ja muutenkin. Elikkä on tällainen Milan eikä ketjulaukku, minkä minä oon jo tosiaankin vissiin jossain videossa oon esitellytkin. Eli jossa varmaan melkein ihan ensimmäisestä tai tää taisi olla siinä että mitä mun laukusta löytyy, niin se laukku. Joo. Ja sitten tämähän mun lempparilaukku on kans esitelty jo. Että tää oli siinä yhdessä päivän asupostauksessa. Et oisko tää on sieltä Kanarialta ja oisko tää maksanut jotain muutaman kympin silloin. Ja sittenhän mulla on tää Louis Vuittoni, elikkä ennen kuin kukaan nyt käy sinne kommenttiboksiin valittaa, niin sanon kyllä, että tiedän, ettei ole aito, että ihan feikki laukku, mut silti tykkään mallista, tykkään väristä. Ei oo tullut kyllä niin hirveästi käytettyä, mut silti, että ostin tän yhdeltä kaverilta, joka oli sit itse ostan tän joskus ulkomailta. Joo. Ja sitten on vähän tällaisia kangaskasseja. Että tää on yksi aika vanha. Itse asiassa tällainen Piissasin leopardikangaskassi. En muista yhtään, että paljonko tää olisi voinut maksaa. Kuitenkin. Ja sitten on tää Tukholmasta vuosi sitten ostettu niinku Sonja Rykielien kassi. Tää on ihan H&M:stä. Olen tälläkään ei ole tullut niin hirveästi käyttöä kuin olisin ajatellut. Ja sitten on ihan mun luottokassi. Luottokangaskassi, tämmönen H&M:stä ostettu Sex Pistols. Onkohan tässä vissi joku olevina kiertoaikataulu ja tällaista. Mut täähän on ollut mun... Täällä on vähän kaiken näköisiä tahroja, kun en tiedä, tää on vaan ollut niin hyvä. Tullut kanneltua vähän joka paikassa. Tää on vaan tosi likainen nyt kyllä. Ja sitten on ihan tämmönen iso H&M ihan jumbokassi. Että tän on saanut joskus, oisko ollut vuosi sitten joululahjaksi. Että tän näkyy.
Ja sittenhän mulla on hirveästi näitä kaiken näköisiä pikkulaukkuja. Elikkä tässä on tämmönen valkoinen Friset Company. Tää on ostettu joskus Sokoksesta. Että tää oli vielä niinku ihan hirveässä alennuksessa. Että olisiko tää jäänyt maksaa jonkun 15 €. En tiedä, mutta ei tosiaan aika paljon. Elikkä on tykännyt käyttää tätä ihan tällaisen klutsina sitten. On kiva. Tää on vaan, tässä on vaan vissiin vähän jotain meikkivoidetta mennyt tohon, et siinä niitä mun pian tahra. Taisi ottaa ehkä pois. Yrittää jollain auttaa. Ja sitten on tosiaankin tää, minkä on kans jo näissä videoissa vissiin esitellyt. Tää on uusi Vilan pikkupussukka. Ja sitten on tällainen mun ihan ollut aika kovas käytös kans. Tällainen hapsulaukku, Pissasin. En muista, paljon maksaa. Ostettu, olisiko tääkin kans vuosi sitten. Että tää on ihan älyttömän kiva. Ja tänne mahtuu yllättävän paljon tavaraa. Että on tosi tilava. Ja. Ja sitten on ihan tällainen kirppari. Tämä on musta klatsi. Tätä on käyttänyt paljon niinku sit vähän juhlaviempien mekkojen kanssa. Tällaista on niin sopiva. Ja tällainen kuuluu vielä noihin pikkulaukkuihin. Tällainen harmaa Pissasin kanssa. Siinä on toi pitkä hihna. Senhän saa sit laitettua tänne sisään, et jos haluu käyttää sitä ilman tot hihnaa niin kuin mä yleensä käytän. Et siinä on tällaista käärmekuvioa tai käärmennahkakuvioa. En tiedä näkyykö se miten nyt tossa. Joo. Ja sitten lisää pikkulaukkuja. On tällainen H&M pien hapsulaukku. Tätä on tullut käytettyä silleen yllättävän vähän. Että tämähän on tosi kiva. Mut sit toisaalta kun yleensä tarvii sitten enemmän tavaraa mukaan, kun on sen pitkän päivän koulussa ja sit siitä suoraan menee vaikka töihin ja sitten tarvii enemmän sit tavaraa mukaan kuin tähän sitten mahtuisi. Tai noihin muihinkin pikkulaukkuihin. Et sen takia totta kai näkyy enemmän noit isompia laukkuja mun osuis. Ja sitten tänne jäi vielä. Ainakin tällainen yksi iso laukku, mikä on kans mun suht usein käytös. Että tämähän on kirpparilta ostettu. Tällainen Oissin valkoinen laukku. Siinä on tällaiset kivat nämä hopsujutut. Et tästä on kans tykännyt, että tää on aika uusi itse asiassa. Et olisiko joku kuukauden mulla ollut. Tai siis laukuksi nyt uusi, kun en oo hirveästi laukkuja kuitenkaan ostellut. Ja sitten, siinä on ihan solmus. On tällainen ihan äitin vanha punainen nahkalaukku. Tää on ihana, täällä on paljon tunnearvoa, pienen aina kantelin tät joka paikas. Ja nythän tää on kans ihana. Tää on niin pirteä, niin tuo hirveästi väriä joihinkin vähän mustempia ja harmaisempia osuihin, mitä mulla yleensä onkin. Että on niin söpö. Ja sitten on löytyy tällainen musta ketjulaukku, missä on tällaisia kultaisia niittejä. Tää on mun mielestä tädin ja serkun tuliaisia Kiinasta. Että tää on sieltä ostettu. Mun mielestä aika söpö. Ja just harmittaa se, että tääkin kun ei ole tullut hirveästi käytettyä, kun tää kultainen ei ole ehkä ihan oikea mun juttu. Ja sitten vielä taas vähän
tällainen isompi, niin on tää tällainen H&M käärmelaukku. Tästä mun muistaakseni maksoi jotain 15 €. Tää oli alennuksissa, että on Dividetin. Joo. Tännehän mahtuu kans tosi paljon tavaraa ja ne on tosi kätevät noin taskut tossa. Ja sitten on tämmönen aika jännä värinen. Et en oo hirveästi käyttänyt. Tämä on klutsi. Niin glitteristä. Ostettu, että tästä saa tällaisen hihnankin tuolta. Rannehihnan. Että on tällainen luumuvärinen, et ei oo tosiaankaan tullut hirveästi mitenkään käyttöä tälle. Ja sitten on kans tällainen ihan perusmusta. Vähän isompi. Tuolla on clutch. Tännekin mahtuu jonkun verran kaikkea. Ja sitten on tää oli ihan mun lempparilaukku. Yhdessä vaiheessa. Tällä on ihana kirpparilöytö. Tällä on pian käärmesalkku. Että tämähän on ihan mahtavan näköinen. Tykkään tästä vieläkin, mut yhdessä vaiheessa käytin niinku koko ajan. Että täällä on tälleen tosi monta tollaista taskua tuolla. Tonne mahtuikin hyvin kaikki tarvittava. Tällä. Ja sitten löytyy lisää ketjulaukkuja, eli tällainen ihan valkoinen. Muistan, kun aloin ekan kerran lukea kaikkia blogeja, joskus 6.–7. luokalla. Ja näin sitten yhdessä blogissa tytöllä oli tällainen valkoinen ketjulaukku kirpparilta, niin metsästin tällaista sit ihan hirveän kauan. Ja olin niin onnellinen, että kun sit vihdoinkin löysin, että tämähän oli mulle ihan älytön aarre silloin. Ja sitten on tällainen musta, vähän samanlainen kuin toi niittijuttu. Että tässä on vaan pitempi hihna. Ja sitten erilainen pinta. Tää on tällaista kangasta. Ja sitten tulee vielä muutama tällainen ruskea. Et näähän on vähän kaksoset. Sitten et nää on kans näitä kirpparilaukkuja, mitä on joskus tullut osteltua. 2 tällaista. Ja sitten on vielä tällainen musta. Tällainen iso. Tollasella nipsyy tullut kiinni. Et siellähän on aika monta taskua. Ja nähtävästi löytyy rahaakin. 20 senttiä. Yes. Niin. Tää on kans kirpparilta.